Joo, ajattelin tehdä tuossa muutaman leivä iltapalaksi, niin ajattelin nyt videonkin tästä tehdä pikaisen video, että siinä on tosiaan ranskan leipää on ja margariinia sitten, tai oivariinia laita, mutta siihen nyt voi laittaa mitä vaan margariinia kukainenkin käyttää ja näin, ja meetwurstia, siinä on Pirkan kotimasta meetwurstia ja sitten laitetaan tämmöstä. Royal vahva pepperoni. Joo, nyt siinä on noissa leipien päälle laitun nyt kaksi jokaiseen noita tosiaan noita pepperoneja ja nämä on, sopii kyllä tosi hyvin. Hyvin minun mielestä tuohon, että meillä on mukavasti potkua, että noin. Siellä on melkein aina näitä on kaapissa, että alkaa edellinen purkki loppua, niin täytyy ostaa jo heti sitten taas tilalle. Joo. Nämä on kyllä tosi hyvä. Näihin voi laittaa vaikka, jos paprikasta tykkää, niin paprikaakin laittaa tuohon ja sitten näitä pepperoneja. Niin. Niin on kyllä, silloinkin passaa tosi hyvin. Tai ite tykkään tosiaan näin meatwurstileipää laittaa näitä. Mutta joo, eipä siinä mitään. Tässä onkin maanantai jo vaihtunut tiistain puolelle, että on 10:12 on kello, että näin. Mutta ei mitään. Näin syön nuo pari leipää tuosta vielä ja jos sitten koettais alkaa nukkuu vaikka. Niin. Mutta joo. Hyvää viikon jatkoa kaikille ja näin. Se on nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.